Noin. Jes, Niko Laakkonen. Vaasa Showdown, karsintalaji 1 ja 2, eli toiminnallisen urheilun SM-karsinta 2025. Lajit 1 ja 2. Jes, ykköslaji, niin tarvitaan tsekata käsipainot. 2 puokki, 2 puokki ja boksin korkeus 60 senttiä sieltä tsekkailet. Joo. Yes, hyvä. Sitten kakkoslaji, niin täältä tanko. Ja tsekkas päästöissä näkyy 20, onko se musta jälki siellä? Joo, näkyy. Yes, hyvä. Ja 5 kilon levypaino siellä ja 5 kilon levypaino täällä päässä. Eli valmiiksi lastattuna 30 kiloa. Yes, ja sarja miehen yleinen. Hyvä. Sitten laitetaan sinne ja Noin. hyvä. Siitä näkyy. Näkyy kaikki. Kaikki näkyy. No niin. Hyvä homma. Eli siitä tuo sitten tarkasti. Niitä noin 12 sekuntia aikaa. Mistä 5 kilosta aikaa sitten? Toiminnallisen urheilun karsinta. 12 pääsee ja 50 miestä on onnistunut, niin se oli sama mikä tulosta. No niin, sitten tuomarin paikalle, niin nähdään toista tässä. Toivotaan. Nyt on hyvä näköinen vauhti. Nekin voi kyllä lähteä mukaan. En nyt sano, että tää on semmonen karsinta, missä sä käkisalvaksi päivänä. Ei naisiinkaan ollut kuinka. Ai hitto, mikä tulee vuodesta 10. Se on 11. Onko se niin, että se ilmoittautuminen tavallaan sulkeutuu jo? Että Ei. joku keskiyöhön asti?
Enpä katsoa, että halutaan karsintoihin. Kannattaisiko tehdä kuitenkin muutama vielä? Sitähän pelataan yhdessä. Ihan varmaan. Tee vaan. Ota se aika. Ota se aika. Siis mitä? Haluatko sä lähteä kotiin vai? Joo, kyllä mä voisin vaikka mennä nukkumaan. Mulla on vielä vitaliinikrapulaa ehkä. Mikä vitaliinilla? Istuna lehtiksenässä vitaliinikrapulaa. Niinkö? Onnittelut. Mennäänkö torille? Miksi? Mä luulen, että voi. Valitettavasti ei voitettu. Jää aika kauas. No. Ei mikään aikaa sinun. Jos ei saa palloa ylös sinne, että pääsis hyökkäämään, niin vähän vaikeaa, niin se on niin voittaa. No se voi olla. Mutta oli hyvä saunailta ja... Se on tärkeää. Joo, aamupuhelma oli kotona. Sulla on sitten vielä 6 minuuttia tällä tuomarina sanoisin, että me Tekisit toisen kierroksen nyt tähän toiseen 6 minuuttiin, niin saataisiin mekin jotain viihettä tänne. Ettei tarvistaisi vaan nojailla tähän laitteeseen. Yrittäisit edes. Kokeiltaanko, miten nopeasti pystyy vetämään yhden kierroksen? No otapa. No niin. Mutta sieltä on oikein lämpärnyt, niin varo paikka. Joo, pitää varoa. No. Laitetaan tää silleen, että tuo näkyy. Nyt me laitetaan silleen, että tuo näkyy toi. Ai niin, se varmasti meidän vikaa. Niin, kun äskenhän sinä mä joku tulla boksi tuonne reunaan. Noniin, sit. Elikkä 7 lähtee. Sitten ei mitään revaushuomioon. Niin, joo. Tai sitten ei tarvitse lähteä tänne kisoihin. Se on myös toinen. Joo, toinen. Jaa, kyllä. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja sit boksille. 8, 1, 2, 5,
sit jos mä otan näistä, mä oonkin kipeä, niin sit on taas kiva tuot silleen, että mä en pääsisin. Niin. No mut ei Mä oon jostain musta saanut päähänsä, että mä eteen. Mä oon järjestys yleminen, mutta aikataulu on vähän. No, et nyt ihan niin. Eihän sinä saa huomioon. No siinä pitää olla tosimman ajoissa. Sitten on vaikka siinä alussa ottaa jotkut pienet sihijuomat. No siihen se ei juotu kyllä ihan yhtä. Mutta ehkä niistä toinen osapuoli voi ottaa siihen. Niin, toki ottaa vähän semmoista holiton sinisellä. Siellä on sellaisen vesilasin pikkuinen viiva. Muuvilippari. Joku sanoi, että eikö Vesahan sanoi tuossa äsken, että muuvilippari ja jalluus toimiva koko ajan. Sitä tässä kokeilta. Myy vittu. Kaikki toki jallukaa. Ei. Se olisi teille ihan halu siihen. Ollaan päätetty, että ei suora. Mut siis se on varmaan hyvä. Ja se on ihan kiva, kun se on viimeinen tunti, niin saa olla niinku, tiedätkö, hiljaa. Että jos se, koska sitten täällä tulee vaikka just iltavodien jälkeen, kun lähdet, kun se musiikki jyskyttää kolmisen edelleen. Niin se... Yksilö, mikä näkee myöntää lilloa, niin mulla ei soi mikään. Mulla oli hävittävästi ärsykkeet pitkin viikkoa, pitkin päivää. On välillä, kun tulee, kun ne musiikit on kova, niin vähän sitä ressitason on vielä vähän parempi. Siihen jotenkin tottuu, kun on. No joo. Mä yleisesti, jos mä oon yksin, niin mä laitan sen aika hiljaiselle. Mä just kuulen sen itse. Se on kauheaa, kun kuulee oman hengityksen. No se on totta. Tavallaan hyvä, että ne heittää. Hyvä näkö. Ei muista yhtään, mitkä sulla on ollut, mutta ei ole erottanut semmoista kulmitkaan tai jotain. Oliko se mikä värissä? Mulla on ollut punaista. Eikö punaista? Mulla on kyllä vähän vastaavasti. Ei ihan vielä, mutta kohta on valmiina. Kolme rintata. Ihan maksiimirauhoittaa. Tarvitaanko me vielä tuota boksia? Ei. Emme varmaan vielä sitä tiedä. Suoraan tulilinjalla on valittu tämän paikkana, kun se tuli. Mutta 15 minutes of fame tässä. Sama. CrossFitin parissa se on niinku tässä. Sama. Mä teen nyt kaikkeni. Oh, noin, tällä. Joo. Yes. 1. 2. 3. Hienosti kompautit sieltä. Sulla on Yes, hyvä. 2 kierrosta ja ekassa ja toisessa 30 kiloa.